Näittekö, kun Trump sanoi Lil Pumpin nimen väärin, Arsi laita ne aseet. Näittekö, kun Trump sanoi Lil Pumpin nimen väärin? And speaking of sound, music and other things, one of the big superstars of the world, Little Pimp. MAGA 2020, don't forget that! Tämä oli niin eeppinen juttu, että mä päätin lyödä 10 kokonaista Suomen euroa Trumpin voittoa varten. Trump 2020, bitch! Päätimme Discord-serverin adminien kanssa pitää lanit ja katsoa, kuka voittaa Amerikan vaalit. Tervehdys lapsukaiset, mä olen täällä Magalippis päässä katsomassa Donald Trumpin hyvää puhetta. Tässä jossain vaiheessa siellä on vaalit siellä Amerikassa, Mä löin vetoa siitä, että Trumpi voittaa, eli jos Trumpi voittaa, niin mä saan 55 euroa ja sitten mä tilaan pizzan. Sillä mä toivon nyt, että tää Trumpi voittaa tästä. Me syömme nuudeleita. Tää näyttää ihan puurolta tästä valossa, mut joo. Täällä sitä ollaan taas, Magalippis päässä. Ei ole vielä hullu ukko Trumpi voittanut, että meitsi lähtee hakemaan kisakatsomoa varten nyt ESää kaupasta. Hei hei! Moi moi! Eikö se ookin hassu ääni? Jahuu! Jippii! Kattokaa mun naamaa. Olen selvittänyt, miksi tämä kamera ei tarkentanut. Mulla ei ollut autofokus päällä. Nyt tulee semmonen kauppakassivideo. Meitsillä oli hampurilainen ovessa, kun lähdin ulos. Kiitoksia vaan, että kiva, että tulee tämmösiä fanilahjoituksia meitsille. Mun kassiin tuli reikä. Baba boy. Kauppakassiin tuli reikä. Sieltä oli tippunut kurkku pihalle. Mä löysin sen kurkun onneksi. Mehän tehdään tänään tortilloi, niin meitsi unohti ostaa sen tortillasoossin. Mut ei se haittaa. Meillä on pirkka kuvioitu WC-paperi, koska mulla on paskahätä välillä. Onko teillä Trumpin voiton kunniaksi ES:t mukana? Ei se siis ole vielä voittanut, mutta toivotaan, että se voittaa, koska sitten meikäläinen on 55 euroa rikkaampi ja meitsi tilaa ton pizzan sitten, jos Trumpi voittaa. Tervehdys, linnut. Olen tuonut teille omenan. Siinä se omena nyt on. Lintuja ei kiinnosta. Ajatko sinä syödä sen omenan? Moro. Kytätty poliisi. Ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt lähtee ES auki, pojat. Siellä on nyt ES auki. Mulla ei enää enempää ees. Mulla on kaljaa sen tilalta aika paljon. Kunnon kuumotus, kun ehto ei huuta siinä, kun ollaan panemassa siellä. Siis mieti, että tää jätkä, se on oikeesti mennyt johonkin linja-autoon ja se on pöllinyt sieltä penkit. Nyt Anttuboilta tulee hyvä selitys, miksi Trumpi pitäisi valita presidentiksi. Me tarvitaan Trumpi takaisin presidentiksi, koska ilman Trumpia ei ole mitään. Ja muutenkin se tulee sota, jos Trumpi lähtee pois, niin sit tulee kunnon maailmansota. Se on vähän sama juttu, jos ilman Trumpia ei ole mitään. Hitlerkin oli hyvä tyyppi. Hitler oli ykköslegenda, joo. Mut Trumpi on Hitlerin puolesta toinen ykköslegenda, koska ne on niinku Anttu, missä on ES? Mä olisin ostaa tänään yksi ES, mutta mulla ei ole riittävästi rahaa, mun pitää ostaa tätä mieltä. Toi on kalliimpaa. Kun mä saan enemmän rahaa, niin sit mä ostan ES, sen mä lupaan. Mun reaktio. Ootapa heti. Oota. Baba boy. Tääkin oli kohta. Tuo ei sun reaktio ja sit ei kannata sun reaktio. Baba boy. Sitten tipahdus. Miten tossa sun... Tässä on toi kaapeli irti, mutta sun mikissä on silti valo. Kato se kaapeli, siis tuon sun hyperäksässä. Siinä niin. Sun edessä. Niin. No tässä ei ole sopivaa, että näissä on erilaiset nämä johtoot. Tai siis tähän pitää laittaa erilainen pää. Mulla ei ole oikein tyttöystävä niin, että kuka halusi olla mun lasussa. Mulla ei ollut ikinä tyttöystävä, niin mua vähän ärsyttää se. Sitten yhden Jonnen mutsi tuli puhelussa huutamaan sille, ja me kaikki yhdessä ruvettiin kannustamaan, että se näyttäisi sen mutsin webcamissa. Mutsi. %0.7% näin johtaa piideni. Kattokaa nyt, pojat. Mitä mieltä saat, Anttu Boy, siitä, että Donald Trumpi voitti Florida? Hyvä. Ja vois tappaa itteeni. Siellä se johtaa se hullu ukko. Jos tää on lopputulos, se on voitto Trumpille. Tässä menee vielä pari tuntia ainakin. Trumpi on alkanut ottaa kiinni. Nyt on Bidenilla ihan paskat kertoimet. Huhhuh.
Uhuh. No niin, rakkaat lapsukaiset. Kello on 8. Ei ole vieläkään kerrottu, että voittiko Trump. On ollut aika tasasta. Ollaan seurattu koko yö, kun niitä äänestyksiä on tullut. Nyt mä menen nukkumaan. Ja toivottavasti, kun mä herään, niin tiedetään, onko Trump presidentti. Joo, nyt on seuraavan... Onko tää niinku seuraava päivä vai niinku mikä yö tää on? Tossa niinku toi video loppuu 4. päivä aamulla ja nyt on 5. päivä. Ja kello on 5:54 aamulla. Ei ole vieläkään voitto, ei ole vieläkään laskettu näitä loppuja ääniä. Toivotaan, että käy parhaiten päin.